No niin, terve kaikille. Mun nimi on Jukka Juslin ja aloittelin tässä puolisen vuotta sitten tätä 3D-tulostamista. Halusin noin suomen kielellä mainita muutamia asioita, mitä tässä nyt on ilmennyt. Kaverini on mua paljon jeesinyt. Ilman sitä olisi ollut aika vaikea tältä Enderi-rakennussarja pohjalta päästä eteenpäin. On tilannut kaiken kaikkiaan kaksi tämmöistä Ender 3 V2 tulostinta, jotka tulee rakennussarjana. Toisen niistä sitten enemmän osia kasasin itse. Mitä siinä kasaamisessa nyt erityisesti otetaan huomioon, mitä ei siellä kiinankielisessä rakennusohjeessa vaikka niinkään mainita, niin voisin kertoa, että tässä kun näkyy tämä tämmöinen vaakatasoinen puomi, niin ensinnäkin tämän korkeus kummastakin päästä sonne tasoon saisi olla justiinsa millilleen sama verran ja jopa millin kymmenesosien suhteen mukaan. Sitten mekaanisesti tämän pitää pystyä, täällä oikealla on tämmöinen Z-akseli, tämän pitää tietysti pystyä mekaanisesti kulkeen koko alue, mitä täällä on tulostettavana. Se ajoittain ei mulla toteutunut. Sitten täällä ylhäällä niin on eksentrisiä muttereita. Ne on aina semmosia, missä on kulmia. Niillä saa säädettyä rullan etäisyyttä tuolta. Ja sama eksentriset ruuvit on täällä alhana. Eli jotta sais tämän alakelkan ja tämän kelkan tässä kulkemaan silleen kuin pitää, niin ne eksentriset mutterit pitää säätää kohilleensa. No sitten ihan perusasioita. No filamentti, mulla on tässä käytössä tämmönen PETG nyt tällä hetkellä on toiminut ihan hyvin. Muistaakseni Sintoselta tilattu. Suomalaisille Clas Ohlson on varmasti hyvä vaihtoehto tutkia sitä. Ja tämmönen Ender 3 taso niin on aika do it yourself hommaa vielä, että ne säädöt pitää sit itse keksiä. Mutta filamentti syötetään tonne ja on jo ehtinyt tapahtua sekin, että tää notsle on välillä tukkeutunut ja Enderin mukana tulee sitten työkalut, millä saa esimerkiksi metallilla nuohottua sitä puhtaaksi. Mitäs muuta? No tässä monenlaista oli tässä kasaamisessa. Ja lisäksi me tietysti haluttaisiin, että nämä pystysuuntaiset tangot olisi myös pystysuuntaisia tai etenkin, että ne on Z-akselin ruuvin kanssa samansuuntaisia. Saadaan se tulostus toimimaan. Pedit pitäisi liikkua sujuvasti ja niiden mekaanisesti pitäisi pystyä liikkuu. Täällä on tämmöinen Z-akselin kytkentä tonne askelmoottoriin, niin toi täytyy katsoa, että se on justiinsa tää kierre siellä tarpeeksi syvällä ja kiristetty. Siinä kerran mulla kävi niin, että eihän se pystynyt nousemaan mut kuin puoliväliin, kun ei ollut toi alapää kunnolla laitettu, vaikka silloin konsultoin ulkomaalaista ammattilaista, niin siinä tuli sitten hänellekin moka. Mitä muuta mainittavaa, niin tosiaan tähän nyt on sitten lisätty vielä tää Raspberry, jossa on Octoprintti-niminen ohjelmisto ja tuossa on kamera. Tämän Raspberryn kautta pystyy kameran kautta seuraamaan, että mitä tänne tulostuu. Voi laittaa vaikka, jos on lämmin koppi, niin parvekkeelle sen tulostumaan, jos se on sinne koppiin. Ja sitten seurata kännykästä, että mikä tämä pedin lämpötila on ja edistyykö tämä tulostuksi vai onko se jäänyt jotenkin jumiin. Et se on periaatteessa ihan kätevä. Siinä on aika paljon vaan säätämistä. Käytännössä täytyy osata Linuxin peruskomennot ja Linux-järjestelmän käyttö perustasolla. Eli se on semmoinen lisäjuttu, mikä nostaa ja periaatteessa
OpenVPN:n kautta voi säätää sen niinkin, että jopa vaikka lomamökiltä tai kahvilasta voisi katsoa, että miten täällä menee ja säätää tätä, mutta sitä säätöä mä en ole vielä itsekään tehnyt. Jees, kaiken näköistä pientä tässä on voinut mennä mukaan ja paljon on pitänyt kalibroida. Ehkä semmonen ihan eka vaihe on, että jos tämän rakennussarjan kitin saa, niin se, että se olisi kasattu oikein ja laadukkaasti. Ja mahdollista on sekin, että tehtaalta lähtiessään siellä on jotain puutteita, että esimerkiksi peti ei liiku kunnolla, vaikka miten säätäisi tasaisesti, niin sitä on tietysti voi olla hyvinkin vaikea korjata. Mutta se mekaniikka olisi tässä ekataso ja sitä voisi tässä tarkemmin niin kuin näissä mun pikkuvideopläjäyksissä tarkastella. Tässä kaikki tältä erää, palataan asiaan.